Hei! Täällä Nivalassa, Pyssymäellä, ajettiin syyskuun ensimmäisenä lauantaina maastopyörällä maratonmatkojen Suomen mestaruuksista. Olipas muuten mahtavat kisat. Katso tästä videosta kooste, miten täällä ajettiin. Kultainen kampi, se 9,5 km, ne on ollut punapohjaisilla nuolilla merkattu tuonne. Muutamiin kohtiin tulee sinne liikenteen ohjausta. Nyt varmasti sitten siellä pysyy perillä reitillä. Sinne tulee sitten meidän puolesta myöskin peräpyöräilijä. Täällä meillä on ennakkohaastattelussa Sini Alusniemi Jyväskylän pyöräilyseurasta. Ennakkotietojen mukaan viime viikonloppuna Saaris, ehkä maan MTBn voitto. Mitenkäs on palautuminen sujunut tuosta kisasta? No kyllä tuntuu, että on siinä hyvin sujunut. Tässä kisa-aikaisessa näkee, että miten se on se oikeasti onnistunut. Minkälaiset on kilpailusuunnitelmat? Alusta täysille ja lopussa niin paljon kuin jaksaa vai? No puolusta ja hyvänsä strategialle toimii aina. Varmaan tuolta jokisodan päästä tuonne. No, mä toivotan tässä vaiheessa oikein hyvää kilpailua ja katsotaan kilpailun jälkeen, mikä on tunnelma sen jälkeen. Kyllä tähän, niin kiitos. Aikaisemmin. Ai tästä. Tämä on haastattelussa Himos Epic-kilpailun voittaja Joni Savaste. Millä mielin SM-kisaa? Hyvällä mielellä, että uusi kisa on tämä. Uusi reitti, niin ihan kiva. Hyvin kun olet palautunut viime viikonlopussa. Joo, itse asiassa viime viikonloppu oli vapaa viikolla. Aivan, eli se oli 2 viikkoa sitten se, vai? Kolme. Ai kolme, no siitä on hyvin silloin palautunut. Tuotte niin, onko reitti millään lailla tuttu, onko käynyt kiertämässä? No äsken vähän kävin tässä, niin aika kivikkoista pääsin. Sitä se on, ja siellä odottaa se mukava miljoonan kiven polku sitten. 3 kertaa ajettava. Minkälainen on kisan suunnitelma? Ei, mitä. Katsotaan porukassa. Pikkuhiljaa suunnitelmaa siinä kisan aikana tehdään. Palataan asiaan kisan jälkeen ja katsotaan miten meni ja miltä Pyssymäen maastot tuntuu. 3 kierrosta kierretään. Onnea matkaan. Kiitos. Ja sitten on haastattelussa varsinainen Mr. Pyssymäki. 4- tai 5-kertainen Pyssymäen kisa voittaja Henri Ojala. Millä mielin tämän vuoden kisa? No nyt on vähän ehkä kaksijakoiset mielet, että ollut aika rankka kesä, ei ole päässyt niin paljon ajamaan kuin olisi halunnut. Ja sitten oli vielä rankempi tämä kisaideltava viikko, että meillä on ollut muutto tuossa päällä, niin on jäänyt se valmistautuminen vähän niin kuin vaiheeseen, mutta hieno olla Pyssymäellä ja tämä on ollut aina semmoinen suosiollinen paikka mun, niin katsotaan miten tänään käy, mutta siellä on onneksi nyt nuorempia tulevaisuuden lupauksia, niin me odotan heiltä aika paljon, ei tarvitse itse tästä viedä lajia eteenpäin, että he tulee nyt esiin. Siellä on ainakin 2 todella kovaa kuskia tänään viivalla, niin saa katsoa kuinka he perässä pysyy tänään. Eli meinaat lähteä peisaan? Joo, mä en meillä metriäkään tänään. Vasta loppusuoralla? No siitä mä voin vetää sen parin metriä, jos tarve vaatii. Juuri näin. Onko joku kohta tuolla radalla, mitä erityisesti odotat? Kyllä se on se miljoonan kiven polku. Mä laskin ne eilen, niin tuntuu, että niitä on enemmän. Se on hieno paikka. Itse asiassa koko rata on aika hyvä, mitä me eilen käytiin. Se on pysynyt kuivana ja toi alku on nopea, että siinä on hyvät lämmöt. Ja sitten tullaan tähän kisakeskukseen hakemaan vähän hikeä pintaa ja loppupätkä se on hyvä. Aika raskas polku. Mä tykkään tässä semmoinen tietty tunnelma, kun pääsee tuolla mettässä hääräämään ihan omissa olosuhteissa, niin tykkään reitistyä. No niin, se on varmaan monelle yllätys, että nousumetrejä ei niin paljon ole, mutta teknistä haastetta riittää. Joo, nousu oli 250 metriä per kierros. Se on suht vähän, mutta kyllä se reitin raakuus tulee niin muista asioista. Et siellä on kiveä ja sieltä pitää koko ajan hereillä. Varmaan tulee pitkä päivä ja hyvä päivä kaikille. Siinä myös ainakin on polku, mitä me itse haetaan, ne lajit ystävät.
No niin, palataan kisan jälkeen sitten kuuntelemaan kisan jälkeiset tunnelmat ja onnea matkaan. Joo, kiitoksia. Nyt haastattelussa varmaan Helin vinkkaama yksi kova nuori lupaus. Niko Heikkilä, Saariselkä, MTV-voittaja. Millä mielin kisa? No, pitää lähteä katsomaan vähän, että miten kisa lähtee muotoutumaan. Itselle sopisi tietenkin semmoinen reikki, että nousuja saisi olla montakin tuhatta metriä tai pitkässä kisassa, mutta lähdetään nyt katsomaan, miten tämä lähtee muotoutumaan. Ja kyllä tämä varmasti raskas reikki on, vaikka sitä nousua olekaan. Ja nyt kun 6,5 tuntia tuolla veivataan, niin kyllä siinä varmasti parhaat erottuu tänne. No aivan varmasti näin. Miten se on palautuminen Saariselältä sujunut? No, kyllä sitä on aika paljon tullut aikaa vietettyä vaakatasossa, että uskoisin, että nyt on kroppa ihan kohtuudella palautunut, että sitähän enää sitten vasta kuin kisassa, että mikä se todellinen totuus on, mutta luottavaisena lähdetään tätä rakentamaan tätä päin. Ja reitti ei ollut sinulle entuudestaan tuttu vai? No, varmaan voisi kuulla on, että joskus on täällä aikaisemminkin ajanut SM:issä, mutta toki ei hirveästi niin ajolinjojen etsimisestä ole siitä apua, kun ei tahdo muistaa niin kauas. Ja silloin taisi olla meillä nuoremmilla vähän erilaiset reittikin, mutta kävin tuossa viikolla sen yhden kerran käymään ajamassa lävitteen ja hyvältä se vaikuttaa ja kyllä nyt vähän ainakin tietää, mitä siellä on edes. No niin, ei aivan tuntemattomille poluille tarvitse lähteä. Onnea matkaan ja jutellaan kisan jälkeen vähän lisää. Jees, kiitos. Viisi, kolme, kaksi, yksi, ajattelu. Ja näin, tässä sarjassa kanssa on matkalle. Onnea matkaan kaikille pyöräilijöille ja rehtiä reilua. We'll be right back.
Okei. Se veti vasen pohja ihan kramppiin sinne. Okei, se on okei. Vielä ihan kramppis. Kulakas. Siihen nähden hyvin ajoin. Energiat oli aivan finaalissa. Mä ajattelin, että Kelilla olisi korvannut sen viime viikonlopun menetyksen, kun viikolla ei mennyt ruokaa sisälle yhtään. Kroppa niin sekaisin semmoisesta. Itse oot tullut XCO mittaa pitempää kovaa ajettua ennen saariselkkää koko kesänä. Mulla on yksi kisa alla. Mie yritin, että jollakin pitää XC-miehen yrittää, niin että se on ainut vaihtoehto lopussa. Joo, mä ajattelin, että kyllä johonkin noihin mäkiin lähet, mutta mä ajattelin, että mä en iske siihen. Mä tiesin, että sä lähet, mutta mä silleen pikkuhiljaa kato, sieltä tullaan. Mä koitan nyt vielä se loppu, kun te olitte molemmat iskenyt siinä jo. Joo. Loppuleikin, niin ehkä oliko järjestäjä vähän liian pitkä matka? Miten niin? No kun aivan turho, tarvinnutko kilometri antaa näille? Totta kai tuolta Muhakasalta tänne. Turhaa ajakka 94 kilometriä. Itse asiassa on kyllä vähän hyvin. Paljonko näyttää mittarit? Oliko paljon näyttää? Pitäis olla pikkasen pitemmin. Mitä tuona? Ehdin kanssa kertaalleen tuonne. Sä oot oikassu jo. Tuonne. No joo. Mulla oli kyllä 94. Okei. Kertaalleen vetäisiin. Siinä ekalla kierroksella ajoin siinä henkan perässä siihen märkään, mikä tuossa niinku, ennen kuin tullaan tähän ekan kerran tähän huoltoon. Niin ajoin ja sitten yhtäkkiä eturengas humpsahti akselia myötä ja sitten ihan pärställeen siihen. Ja kädet ja meni tuo vipuukin, mutta onneksi se nyt sen verran pelaa. 95.33. Joo, se pitäisi olla aika lähellä sitä yhdessä. Sitten mennään miesten puolelle. 2.45.16 ajalla Joni Savasta seuraa. Toisena Keijä Virkaoja. Kolmantena OTC Jehu Kareisto. Ja
ylivoimainen voittaja Joona Saa. Ja miesten puolelle ja Roku MTP Heikko Tukki oli ykkönen 254. Sama seura niin kuin jää nykyään tällä kakkoselle yhtä Vähämetsä Juha. Ja kolmantena noin 11 sekkaa hävinneenä niin Pekka Miinomäki Ridiolla. Panna vähän lisää ikää. 60-vuotiaat pojat siellä. Kainuun pyöräilijät ja Harri Sorvari ykkönen ajaa 39. Thank you.
kakkosena OTC:stä Henna-Mari Havana. Kolmantena CCH, Anne-Kristiina Visuri. Anne! Sprinttimatka 94 kilsaa suurin piirtein. Ja ykkönen Niko Heikkilä 4.11.14 ajalla. Kirikappalu, kolmas osapuoli, Harri Haaka, G.J. 1.6. Ja ei muuta kuin A.